passit on käsidesi, maitohappobakteerit, omat kahvit, lentosukat, jumppakuminauha, vakuutustodistus. Seppo. Kellarin avaimet on, kyypakkaus on, kumisaappaat on, kyllä. Mikä sportti se on? Onko tämä turvatarkastus edes pakollinen? On. Turvatarkastus suljettu. Mitä tämä nyt on, Seppo? Minä sanoin, ettei olisi pitänyt lähteä etuajassa. Ei ole etuajassa, jos lähtee hyvissä ajoin. Kiuasniemen Pirjo oli myöhästynyt lennolta, kun oli niin hirveet jonot. Kello on 4 aamulla, se lento lähtee 9. Missä täällä on henkilökunta? Mitä jos löytävät kondoomin minulta? Kondoomin? Rikolliset salakuljettaa huumeita kondoomeissa, voitko kuvitella? Mitä sinä hourit? Ne laittaa huumeet kondoomien solmun perään ja nielevät sen sitten. Tällä tavalla vatsassaan kuljettavat huumeita. Onko sinä ollut internetissä? Minulla on vatsassa ikävä tunne. Luuletko sinä, että sinun mahassa on huumekondomi? Seppo, älä huuda. Ne on ovelia nykyään rikolliset. Ovat pakottaneet nielemään. Huttusen Saija kertoo. Kukaan ei ole pakottanut sinua nielemään koskaan. Mitä jos? Entä jos siihen eiliseen muna-anjovisvoileipään joku on piilottanut huumekondoomin? Kohta turvatarkastajat hönkkenillä tutki, että siinä on taas maha täynnä huumeita. Minä menen kuselle. Et laita ovea lukkoon sitten, ettei käy niinku hämäläisen Jorman siskon puolelle, joka jäi vessan oven lukon taakse ja myöhästyi kuule omista lakkiaisistaan. Scusi, excuse me, do you know if this is the line for security check? Seppo, mikä siellä maksaa? Ei. Relax, tutti bene, just asking, prego. Tutti bene. Anteeksi, minne päin te ootte menossa? Ihan, että tulee joku normaali suomalainen ihminen. Tää on kuule kun yksi Paavelin torni koko kenttä. Koko ajan joku uhkaa. Niinpä, me ollaan menossa Teneriffalle. Siellä on kuulemma hyvät kelit. Eikä vitsi, mikä sattuma, nimittäin mulla on myös Riffaa. Lapsi, joka on tosi sairasta. Harvinaisia lääkkeitä mummo. Lapsi ja mummo Riffaa. Niin voisitte viedä tämän paketin sinne. Tottahan me viedään isoäidin ja lapsen lääkkeet. Hyvät suomalaiset lääkkeet. Eikin tee mä jäädä pelkaa koko elämäni. Mitäpä näistä? Ja hyvää sinulle. Scusi, I think you shouldn't have taken the package. Minä en puhu laisinkaan tuollaista kieltä. Allora, don't trust Italian. Mitä tuo mies horisee? En ymmärtänyt yhtään. Siinä se on seissyt ja tuijottanut mokoma. Nytkö se aukesi? Nyt se alkaa se sen maallinen nöyryytys. Pitääkö tässä ottaa vaatteet pois? Seppo, minulla on hirveän rumanväriset alusvaatteet. Hirveyssalmen Reijan siskon tyttö oli joutunut kuule tähystykseen, vaikka oli junamatkalla. Voitko kuvitella? Onks mitään sapparia? Ei varmana ole. No. Mikä tää on? Puolukkahilloa. Ei saa Teneriffalta puolukkahilloa. Tää on neste. Meidän puolukkahillo ei ole nestemme. Ole hiljaa. Hetkinen, onks tää heroinia? Ei varmasti ole. Tässä lukee heroinia. Korjaa! Mitä sinä oot mennyt tekemään? Minä? Sinä! Mitä? Mitä? Sulla on katkaistu haulikko täällä sun laukussa. Ei voi luottaa ulkomaalaisiin, siellä on rosvoja. Seppo, minä sanoin, että ei aseita. Sinulla oli heroiinia. Minähän sanoin, että olis vaan menty Lappeenrantaan. Mä olin turvamiehet tänne paikalle. Jes, kiitti.